tukaisia ihmisiä. Veikkaan, että siellä kotikatsomoissakin kannattaa nyt ottaa se musta paita päälle ja miettiä sitä, että miksi pukeudutaan mustiin. Tervetuloa Jyrki, nimittäin metalli-ihmiset Children of Bodom. Kiitos, kiitos. Kiitoksia. Oletteko se sitä mieltä aina, että tekniikka olipa mitä vaan, mutta jos mustiin pukeutuu, niin silloin on hyvä musiikkia? Ei välttämättä. On sitä paljon paskaakin joukossa, mutta missä nyt ei olisi. Tehän olette tunnettua siitä, että olette todella hyviä soittajia. Kuinka monta tuntia tulee päivässä reenailtua ensinnäkin yksi ja sitten vielä bändin kanssa? No se nyt vähän riippuu, siis on niin paljon kuin mahdollista. Siis sanotaan, että kyllä mä nyt yritän niinku tunnista tai parista tuntista vaan mahdollisimman paljon ylöspäin vaan. Siis silleen, että jos on aikaa, niin kyllä se vaikka 10 tuntia menee. Vaihtelee aika paljon. Välillä on pitkiä sellaisia, että reenataan koko aika ja sitten välillä ei tule paljon soiteltua. Niin, te sitten oikeastaan möyrytätte sisällä koko kesän. Eikö niinku ollenkaan tule mieleen näin kesällä, kun aurinko paistaa, että lähtisi vaikka Espooseen Bodomjärveen uimaan? No oon mä siellä käynytkin kyllä melkein joka päivä uimassa. Kyllä se tulee mieleen, mutta... Se on itse asiassa helvetin hyvä mesta, kun käydään uimassa ihan oikeesti. Sinne vaan kaikki uimaan, mutta älkää minkö vielä, nimittäin tänään tulee Children of Bodom haastattelukin tuota pikaa. Mutta nyt menemme katsomaan tehosekoittimia, ne on nimittäin syntynyt köyhänä. Jokainen, joka festareilla tänä kesänä kävi, ei voi nyt olla huomaamatta tätä hienosti soittavaa bändiä, mutta nyt on miehet sitten käynyt Japanissa. Te olette pari viikkoa sitten saapunut Suomeen. Minkälaista oli Japanissa? No olihan siellä aika väkevää. Siis se oli semmonen, että ei sitä niinku mihinkään muun pysty vertaamaan taas kerran. Siis mä luulin, että Venäjä oli kaikista HC, mutta ei se nyt sitten ollutkaan. Ja Japani oli kyllä semmonen, että se kohtelu oli semmoista, mihin missään nimessä saat tottua tai muuten käy huonosti. Ja just se, miten ne järjestää asiat, niin kaikki oli niin kunnossa, että toimii. Eli te olette nyt nähnyt Suomen festarit Meksiko ja Venäjä, mutta ei ole Japani voittanut. Juu ei. Teidän levytkin myynyt tosi hyvin Japanissa. Oliko se sen takia sitten päätös lähteä sinne keikkaille katsoa, minkälainen se toimii livenä sitä? Eiköhän meitä jo pyydetty sinne, paikallinen promoottori pyysi ja kyllä se oli helvetin hieno käydä siellä. Ja oli siellä niin kuin varmaan sit levy vähän myynytkin, kun porukka oli sellainen messissä. Synergy on toisen bändin nimi, joka teidän kanssa oli siellä. Myöskin oli ruotsalainen In Flames-orkesteri, mutta ei siitä puhuta tällä kertaa. Mutta sen takia tässä Synergy, koska Aleksi sä soitat kummassakin bändissä. Miten teillä meni aikataulut? Menikö tappeluksi, kun piti kahdessa bändissä soittaa? Ei se miksikään, saatana, tappeluksi mennyt ollenkaan. Että, niin, se nyt oli sillä, että mä vedettiin eka Bodomin kanssa sen jälkeen. Mä kävin backerille ja menin saman tien lavalle takaisin. Siis silleen, että siinä on Roope Latvala veti toista keppiä siinä Synergys kanssa ja niin. Kyllä se toimii ihan hyvin silleen, että kyllä mun mielestä oli ihan nasta soittaa, niin kyllä sitä jakso. Roope on sulla aina ollut idoliosasto. Antoiko se vähän lisää energiaa soittaa 2 keikkaa peräkkäin? No olihan se helvetin nastaa kyllä soittaa sen kanssa, että kyllä se toimii. Totta kai nuori bändi, mutta se on aika hauskaa, että tuolla tokiolaisessa klubissa sitten äänititte yhden keikan ja meinaatte sitten siitä tehdä live-levyn. Mistä tämmönen idea tuli? Se oli varmaan sillä, että se paikallinen keikka järjestää, niin kuin nauhoitti ne joka tapauksessa ne keikat. Niin sit sitä funtsattiin, että voisiko se julkaista, jos sen miksaisi sit täällä koti-Suomessa. Ja sellainen on nyt ilmeisesti tarkoitus. Eikö se olisi julkaistu joka tapauksessa bootlegina tai jonain sit sen Japanissa, niin siitä se itse laittoi. Mutta se on ainakin ihan true live, että se on yhdeltä keikalta äänitetty ilman mitään sen kummempia korjailuja. Ilman mitään Kiss Alive-meininkiä. Tämä... Half 3 tuttu mitään yleisöääniäkään. Tämä Tokyo War Hearts-niminen levy, millaista sen on tarkoitus sitten Suomessa löytyä levyhyllystä? Sitä mä oikein osaa kyllä sanoa, että sitä meille enemmän kertoo Janne Virman. Ei mitään tietoa. Tässä kun se masteroidaan ja sitten joku painokone sitä painaa, niin varmaan kuukausi pari. Mitäs tommonen keikka sitten muuten poikii? Te olette varmasti saanut ainakin hirveästi uusia faneja siellä, mutta uskotteko, että tää vei itse taas hirveän ison askeleen eteenpäin, myös Suomessa? Suomessa? Tiedätkö tää vanha kuvio, että jos sä ulkomailla jotain, niin sen jälkeen saat vasta Suomessa ehkä jotain? No päteekö se vieläkin? Sitä mä en taas tiedä. Toivottavasti pätee. No siis no, jos me nyt ollaan Japanissa käyty, niin en mä nyt sitä kesät, minkä takia joku meitä sen takia rupesi dikkaamaan, mutta jos homma menee noin, niin mikä ettei. Niin se joskus sanoi niin pienestä kiinni. Tuon Stratovarius-orkesterin Timo Kotipellon kanssa tuossa yksi päivä juteltiin, verrattiin heidän orkesteria ja teidän orkesteria. Huomattiin se tosiasia, että kummallakin tosi hyvin soi taustat ja aika hyvinkin pitkälle samanlaiset pohjat. Mutta sitten lauluissa on ehkä 2, 3 tai 4 oktaavia eroa. Oletteko te huomannut ihan sama juttu? Joo, no Allu laulaa vissiin vähän ylempää, oliko se niin? Joo, tää on tollaista. Ei, mutta se on no on se tietysti samanlainen. Timo ei vielä pääse ihan niihin ylimpiin ääniin. Se reenaa vielä. Tipe ei oikein sieltä korkealta osannut koskaan laulaa, että niin. Kyllä sitä sattuu. Kuinka lähellä toi teidän mielestä kulkee, onko siinä iso ero tuossa niin sanotussa pippelihevissä ja sitten tuommoisessa death metal hevissä? Toisaalta vetää alhaalta, toisaalta ylhäältä, mutta onko siinä mitään asenneeroa teidän mielestä?
No se nyt riippuu bändeistä totta kai. Siis se nyt riippuu, jos se Pippeli Heavy bändi on joku tällainen... Ensinnäkin joku luonnonsuojelubändi tai joku kristinuskon uskoa puoltava bändi tai ihan mitä vaan, niin totta kai se on sitten... Ei meidän periaatteessa ole mitään tuollaista mentaliteettia. Ei me kiinnosta mitkään uskonnot, mitkään vitun sademetsät pätkääkään. Tää nyt on tämmöistä ihan rock'n'roll meininkiä. Se riippuu ihan bändistä. Ja sitten musatyylistä niin paljon riippuu. Haluatteko te yhtyä Andy McCoyn kuolemattomaan legendan, että haluatte vaan skulaa skeba? Aivan. Joo, näin on. Näin sanoen todellakin hieno lopettaa, nimittäin kaikkia me todellakin vaan halutaan skulata skebaa. Myöskin 07-orkesteri, he myöskin haluavat ja antavat luvan meidän kaikkien vihata tätä maailmaa. Kiitos teille. Kiitos.